Hyvä, hyvä. Istu. Selkä suorana, perse selässä. Perse selässä. Sitten mä menen kouluttaa tuot ponikot. Kuolee mun alla. Kohta se on turvallaan tuolla. Se on vähän selittävä. No nyt kutsu. Se on kapinallinen pieni paska. Mennään. Toi on ehkä parasta, mitä ratsastuksessa on. Riina, älä laita näihin videoihin ääniä. Koska me puhutaan kielestä. Toi osaa se sama kielitempun kuin sinä. Sen. Tällä, just noin. Se tuli tää. Hyi vitu hällene. Älä tippuu. Ai mun pilku. Yrität istua se mahdollisimman ryhdikkäästi. Ei.